ettei se niinku liian lujaa. Muistan, tuossa äskenkin kun mä tekin, niin se veikeästi kun meni namotaan, niin se raha meni sen tassua, omalla tassulla näin, että hei, että nyt pois jotain. Molemmilla tuntuu olevan tää tassu, kun Melinäkin tulee. Näetkö tykkää tänne? Ei, kato. Ei. Joo, yhden näköinen. En mä ihan mitään. No nyt huomasin, on sitä sitä. Se voima. Se on vähän ronkenempi noita herkkyyksyä. Mitä? Haistavampi? Joo. Se parempi. Joo. Nyt se on ruvennut syömään niitä massakukkuja. Joo. Melinä. Silloin me sanotaan, kun me käytiin teille, ei sun niitä kassukeksejäkään, niin niinhän maistui sitten kun karankalta. Joo. Lähinnä meni tuolla sisään. Ja katsotaan. Juttelee tän. Mulla häviää nyt ihan kaikki. Johanna.